No niin, täällä ollaan koittelemassa vaunuja kahden nuoren herran kanssa. Toinen on tyytyväinen, toinen välttämättä ei niinkään. Moi Börje! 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 Näin, nenä on mennyt niin punaiseksi, niin punaiseksi. Niin on, nyt on kyllä hurjat meiningit. Kärryt on aika hyvät. Vähän kapea toi handlebar tossa, mutta Börjehän se siellä ääntä kohti tulee koko ajan. Nilsson näyttää tykkäävän. Nisu! Nisu! Onks tuttui maisemia? Onko kivaa? Joo. Joo, Nilssonille ei niinkään jännitä tää homma ollenkaan, mutta Nisuhan nyt onkin vanha ulkoilija. Vielä ei onneksi näkynyt ketään naapuri tai muuta ihmistä. Mä oon täällä vähän niinku piilossa. Jätin tekoparran kotiin. Laitoin avaimet itse asiassa viinipaikkaan. Ja nyt me lähdetään kattoon. Noniin. Sieltä löytyy ainakin yksi reikä, mistä saa pään ulos. Okei. No, mut onneksi kaverit on kiinni. Me jatketaan kävelemistä.